Yeah.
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 Viisa. Tämä on pallo. Tämä on pallo. Mitä? Thank you.
on 1300. Jäätään kohta kiekkoon ennen palkinnan. Ainakin 850 vuodessa, mutta ei nyt ihan vielä. Ja 1302 poolin pöydän piistä vatkaa vuoron perään. Riku Andersson, Juhani Tepaniemi, Mihal Ovtsinikov, pöytä 5. Sitten puoli E, Jyri Puronen, Matias Ryinen, Mikko Saarinen, pöytä 5. Thank you.
Onko se minkään talo? Se on ihan uusi vaihe. Я думаю, что это не чем-то, чем-то.
Joona Äsänen vastaan
Matias Ylinen ja tuomariksi Juhani Tevani. Eli hän on hän. Tässä on sininen paita selvelemässä. Joo. Onko se vapaa? Joo. No, pelatkaa sitten. Hyvä, kolme hyvää. Myös se kakkonen saa myös lähteä. Niin. Kyllä siis kakkonen. Okei. Joo, eli jos sä oot tullut ykköseksi tai kakkoseksi, niin sä menet jatkopeleihin. No niin, joo. Pöydälle 8 Risto Petka ja tuomariksi Mikko Huone. Kiitos. Thank you.
Thank you.
luokkaa 1009 Stefan Andersson pöytä 14 tuomariksi Pauliina Niskanen. Stefan Andersson pöytä 14. Yeah.
ja aloitetaan luokka 1150. Siinä Mäkelä, MPF, Aina, Osilova, LRTU, Aaron Mäkelä, Töylälle 4. Eli Laasova, Mäkelä, Osilova, Mäkelä. Olisitko Heli Mäkelä hakemaan tämän lopun? Oh!
jatkopelit. Jussi Hakala vastaan Joni Rahikainen, pöydälle 2. Tuomariksi Vili Kinnunen. Eli Hakala, Rahikainen, pöytä 2 ja Vili
Riku Andersson, Deni Alespo, pöytä 3. Kolka Andersson, pöytä 3. Thank you.
работать, работать. Мы еще одна игра. Давай, иди, собирай. Иди, последний. Последнюю игру надо. Но за 3 метра. Нет, а там нет 3. Mahtavaa, ensi kerralla ennen.
Жопой двинь там, о! Давай, давай, еще раз! Это ты. Thank you.
Готовься подвесить.
Well, you probably...